Okei, Tallinmäen vihjeet taas tänne Vermon keskiviikkoraveihin 5.8. Valtava hienoisiin olosuhteisiin, aurinko paistaa, lämmin keli. Huippuravirata ja huippuhevoset. Mennään ensimmäiseen Toto 65 kohteeseen. Siihen ehkä ykköshevoseksi laitan numero 1 Artika ja Antti Teivainen. Kakkoshevoseksi numero 2 Blacknet, Mika Fors ja numero 7 Rose Fans. Arna Ruohomäki. Uskon tässä lähdössä näiden kolmen hallitsevan jonkun kotiin tämän lähdön. Ja toiseen Toto 65 kohteeseen muutama erittäin hieno suomehevonen tai aika montakin, mutta ykköshevoseksi ja päivän varmaksi laitan numerolla 1 Säihkeen säpinä Antti Teivainen. Voi melkein sanoa, että hevonen on kotiradan hevonen. Hevonen käy erittäin usein hiitillä täällä Vermossa. Näyttänyt jäätävältä ja ollut jäätävä tämän koko vuoden ja viime vuonnakin. Erittäin hyvä nouseva hevonen. Toto 65 kolmanteen kohteeseen. Tässäkin on monta hyvää hevosta. Ehkä suosikin paineet saa numero 1 Hillbilly Hilda, Timo Leivo. Numero 3 Capone Poco, Markku Nieminen on tehnyt hyviä esityksiä. Vaarallinen hevonen tähän. Unohtamatta kuitenkaan numero 1 Sant Pepper ja Ivar Holmlundi. Hevosella on vähän huonoja lähtöpaikkoja, mutta silti hevonen on välillä yllättää ja voi yllättää tässäkin. Voi nostaa erittäin korkealla ja voi hallita tätä lähtöä. Toto 65 neljänteen kohteeseen. Ehkä ykkössuosikin paineet saa numero 3 Jamieson Erkki-Pekka Mäkinen. 10 Agnese, Esa Holopainen ja 6 Love Song, Jarmo Saarela. Toto 65 kohteeseen pikkupelikaani. Niin on lämminverisen mailin ryhmä. Mennään varmaan tosi kovaa tässä. 85, enintään 25 000 voittaneille. Hieno lähtö, hyvä pelilähtö tasaisiin hevosiin ja vauhtijuhlaakin. Ykkössuosikin paineet saa Extreme Luka, Ari Moilanen. Ehkä ykkönen Moonlight Cloud, Jukka Torvinen hyvältä paikalta, yllätys valmiina tuossa. Ja 7 Global Option, Erkki-Pekka Mäkinen. Tässä on myös paljon monta muutakin erittäin hyvää hevosta ja hyviä mailihevosia, että juoksun kulut ratkaisee, mutta toivottavasti että paras voittaa. Ja Toto 65 viimeiseen kuudenteen kohteeseen Vantaan Energian Voimaliiga lämminverisille 3100. Tässä näyttäisi olevan ykkössuosikki minun mielestäni. Numero 5 Valiant Kemp, Ari Moilanen. Kakkossuosikin paineet saa Fieri Shit, Tommi Kylliäinen. Kuitenkin 40 unohtamatta Miinos Wang ja Risto Airaksinen. Hevonen on erittäin kyvykäs. Jos ravaa Vaasaa rauhassa lähtee, voi nousta yllättävän korkealle ja voi kiertää koko porukan. Uskon, että siinä olisi hyvä varmakin. Tietysti tässä on monta muutakin hyvää hevosta, mutta nämä on muutenkin aika mielenkiintoisia tasaisia nämä Vermon lähdöt. Näissä voi tulla paljon rahaa jakoon. Kannattaa satsata monta rastia. Tervetuloa Vermoon pelaamaan paikan päälle. Hienoa raviurheilua. Tasaisia kivoja pelilähtöjä. Nähdään illalla.